Jaksa perkele! Tervetuloa aurinkoisen lämpimään Ranskaan ja Juravuoristoon. Vuorossa on Euroopan mestaruus hiihtojen toinen osakilpailu. Alun perin 50 kilometrin lenkki on nyt lumiolosuhteista johtuen lyhentynyt 42 kilometriin, mutta järjestäjät ovat saaneet meille varsin rankan radan tehtyä tuonne vuoristoon. Ylös mennään ja alas lasketaan vauhdikkaasti. Ja V82 taistelee vahvasti mestaruuksista sekä henkilökohtaisella että myös tuolla joukkuepuolella. Ja joukkueesta puheen ollen meillä on yksi uusi jäsen mukana, eli hiihtäjälegenda Hilkka Rihivuoren poika Tomi-Pekka Rihivuori. Joten ei muuta kuin lähdetään mestaruustaistoon mukaan. So this year for the transition is really difficult. We have warm temperature until 3 weeks ago, and we have here, for example, a good snow condition, and now you can see is nothing more. And it's necessary we come with 3,500 cubic meter artificial snow. Kyllä siinä vaiheessa, kun numerolappu on rinnassa, niin kyllä on eri meininki. Ja tietyllä tavalla mulla tulee semmoinen röyhkeyskin esiin sitten. Justiin näissä yhteislähtötilanteissa on huomannut sen, että vaikka tietää, että no, aina varovaisuus on tietenkin ihan järkevääkin siellä, mutta että kyllä mä niinku aika pystyn siihen röyhkeyteenkin, mitä mä en niinkään täällä sitten tässä normaalissa elämässä samalla tavalla pysty käyttämään. Ja se tulee sieltä jotenkin. No kyllähän mun täytyy sanoa, että kyllähän mua eniten on muuttanut kuitenkin ja kehittänyt, kasvattanut hiihtäjänä 24 tunnin hiihto. Paljon tietysti on monenlaisia muitakin hienoja hiihtoja, nuoruushiihtoja, mutta kyllähän näissä voihan mennä jo filosofoimaankin ja sanomaan, että nämä on niin kuin ihmisenäkin kasvattanut ja opettanut niin paljon. Ja kun mä 4 kertaa tai 3 kertaa ensin yritin ja 4. sain sen ennätyksen, niin se jahtaaminen ja se pyrkiminen johonkin ja se harjoittelu sitä varten ja miettiminen, että mitä aikaisemmin meni pieleen ja sitten vihdoin viimein kun sen sai, niin kyllähän se oli semmoinen tunne, että ensinnäkin saavutuksena ihan mieletön ja valtava, mutta myös sen hiidon aikana siinä jos jossain ehti paljon miettimään ja käydä läpi kaikenlaisia asioita ja oppi niin kuin ihmisestäkin, kuinka paljon ihminen voi venyä tietyissä tilanteissa. Tiimi vaikuttaa erittäin hyvältä ja ylipäänsäkin tämä on uusi juttu mulle lähteä käymään näillä loppetituureilla Keski-Eurooppaan. Erittäin hyvillä mielin odotan huomista kisaa. Joo, menestymään tänne on tultu nyt ja tavoitteita on sillä lailla, että oma sarjan voittaminen, joukkue, mestaruuden voittaminen ja kokonaiskilpailussa sijoituksen parantaminen. Että keula on ylöspäin. Ratahan täällä on aika lailla samantyyppinen kuin siellä Slovakiassa, eli nousut on hiihdettäviä, siis vuorohiihtoa aika paljon. Ja hyvin pitkiä nousuja, ihan selkeästi useita kilometrejä. Ja sitten taas vastaavasti laskut on samanlaisia, aika helppoja, mutta kuitenkin sellaisia kovavauhtisia. Ja sitten täällä on erittäin kuuma keli tällä kertaa, plus 15 on nyt ollut iltapäivällä, niin latuhan pehmenee huomattavasti siinä aamupäivän aikana, ainakin aurinkopäivällä.
Oi saamari! Olipa lämmintä! Oi! Ui! Se mä luulin, että se oli kiva. Se oli yllättävän lämmin. No se on 500 astetta. Tämä on niin, että se pysyy se liisteri ja sitten siihen ei saa heti laittaa pehmeä, se lähtee muuten irti tästä kovasta. Se pitää niin asteittain koveta se liisteri tai pehmetä se liisteri. Nyt annetaan jäähtyä. Se oli pois. Ota pois, mä oon niin hyvin. Tohtori olisi ottanut kätensä. Joo. Kyllä kai sitä pitäisi pyrkiä tuohon valmiuteen. Pienestä numerosta jotain. Tämähän tää on hiihtourheilu. Jännitystä ja rääkkiä ja maksimaalista nautintoa maalista. Heti tuossa alussa kun pamahti, niin siinä jää jo heti alussa ekalla muutamalla 100 metrillä sen verran sinne taakke, että siinä sitten ekassa nousussa niin se porukka hajosi ja siinä jäin muutamia kymmeniä metriä siitä kärkiporukasta. Ja Ei oikein luista, perkele! JP:n kaavaa tehtiin se virhe, että otettiin vähän väärät sukset, että me oli vesikilin suksia ja me luotettiin, että se lämpenee enemmänkin ja se pysyi kyllä koko ajan ihan kuivana, tommosena aika lentokelimäisenä. Vähän karkeata lunta, välillä vähän kuivaa lunta. Sellainen tyypillinen keski-eurooppalainen keli, missä se vaihteli aika rankasti. Niin. Alamäessä meillä oli ongelmia. Että aina siitä porukasta me tipahettiin missä oltiin. Ja nousuissa ne hinattiin kiinni. Ja sitä ratahan se meni ihan loppuun asti. No joo, mun osalta tämä kisahan ei lähtenyt sillä tavalla liikkeelle kuin oletus oli. Eli jouduin sinne seuraavaan lähtöryhmään, joka lähtee sitten pari minuuttia tämän ensimmäisen eliittiryhmän takaa. Ja pikku hämmennykset ja adrenaliinit tietenkin siinä tuli jo ennen lähtöä, että mikäs tämä meininki nyt on. Ja ei siinä auttanut kuin odotella mummoja ja pappojen kanssa, että kohta lähdetään hiihtämään kilpaa. Ja sitten tietenkin siitä ampasin täyteen vauhtiin. Tässä oli jo erittäin kova 5 kilometriä nousua heti alkuun. Et kyllä mä ihan tosissaan lähdin ja varmaan jopa vähän liian kovaakin, mutta siitä päästiin sitten hiihtorytmiin. Ja kun ensimmäiset tämä eliittiryhmän hiihtäjät näkyi selkä siellä edessä ja sain ne kiinni, niin sittenhän se alkoi siitä rentoutumaan homma. Tähän viimeiseen nousuun 35 kilometrin kohdalla, niin siinä sitten löin volumet kaakkoon ja siinä sain tivutettua kaverit ja pari selkää tuli vielä vastaan ja lopputulos oli kuitenkin ihan tyydyttävä. Tasainen vääntö päällä ja yhtäkkiä sitten näkyy jo näitä meidänkin tiimin kavereiden selkiä siellä 20 kohdilla. Viimeisessä nousussa pystyi jättämään tänne 3 muuta kaveria, ketkä oli siinä mukana ja sit sai vielä yhden selän kiinni tuossa lopussa. Kyllä tähän ihan tyytyväinen voi. Hyvä hiihto. Ihan jees. Kyllä se tästä. En tiedä sitten kun näkee noi ajat, että miten keulaa, millainen aika tuli.
Teemun kanssa otettiin tuossa lopussa sitten vähän loppukirja. Vous entendez les spectateurs encourager tous ces skieurs ici avec Igor Küni. Igor Küni qui s'impose au sprint devant... Hirveä tärräpäis just tuli maaliviivalla, kun siinä viimeisillä kierroksilla, tai viimeisellä tuossa ihan, kun laskettiin viimeinen lasku, mitä tuli siinä johdin tuo selkeästi, niin sen jälkeen niin vielä 4 kaveria vai 3 kaveria siinä, 3 kaveria meni ohi siinä vielä, JP mukaan lukien, että 2 sekunnin tappio JPlle ja tuli vaikka töitä tein koko matkan, mutta... Kerrankin olisin sut voinut lyödä, meni lopussa. Koko matkan tein töitä. Mä otin sitä järjestäjän juomaa, niin siinä ei ole sun tarvinnut paljon lisää pökköä, mutta jäänyt siihen. 6 minuuttia kärkeä on kuitenkin aika paljon, että se voisi olla siinä 2 minuutin paikkeilla silloin kun oikein hyvä päivä sattuu. Täällä oli kuitenkin ihan maailman parhaimpia lukeutuvia näitä pitkän matkan hiihtäjiä. Mutta kuitenkin nousujohtainen suoritus ja siihen on ihan tyytyväinen. No sillä laillahan nämä on niin erilaisia massahiihtoja, kun nämä maasto on erittäin vaativa. Että täällä noustaan kilometritolokulla ylöspäin. Ja sitten lasketaan ja siinä laskussa mennään kovaa ja siellä on mutkia. Ja sillä lailla se on aivan erityyppinen, mitä meillä kotimaassa on ne kisat. Ja hyvä, että yritetään vähän saada uutta piristystä vielä myös tähän pitkän matkan hiihtoonkin ja on tämmöisiä Euroopan mestaruuskilpailuja. Toki tämä vielä hakee muotoansa ja nyt on ihan vaikea vuosi, että on maailmanmestaruuskilpailua ja ensimmäinen osa kilpailu sattui yhtä aikaa Marcialongan kanssa, monien maiden mestaruuskisojen kanssa, että eihän nämä vielä tasollisesti sellaisia ole kuin Euroopan mestaruuden pitäisi olla, mutta aina on tietysti hienoa Euroopan mestaruuksia käydä hakemassa ja taisi sieltä varmaan nyt itsellekin semmoinen nyt tulla omassa sarjassa, mutta Tyytyväinen saa olla. Oikein mukava tällä ensimmäiseksi kerraksi. Ihan ensimmäinen kerta koskaan mene täysin kunnolla putkeen, että nyt on taas oppirahat maksettu ja tietää ensi kerralla mistä on kysymys sitten. Ja pitää päästä siihen eliittiryhmään, jos aikoo taistella kärkisijoista.